ei ollut meikän petti vielä siinä. 4-7-2-1. Se on tulos vasta. 4-7-2-1 on mun. Menneekö rikki? Mennään. Pikku. Minä tappiessa. Repäsyn. Sehän mä niinku hävii. Mulla on ihan täydellinen 4-7. Häviit sä alussa varmaan suoraan kuin 3.
Tuo menee nimittäin melko nopea tämä. Ei se täydellä, onko se ruveta kattamaan? No ei sen. Mutta siis tuolla tulee sen viimeiseen ylämäkkeen, kun se siinä matkalla. Tämmöisiä selviä, kun se ei mene silti sekunnit nekin paremmin. Katsotaan tätä sitten tätä, kun se lähtee niinku. Tuo menee kyllä ihan saatana nopea tuo. On se nyt saatana. Itse ei mitään kaasua, just sillä tyyliin päästään kaasia. Ja pyyttelee jotain jarrua. En kyllä eikö aikaa mitään englantia mun kertoo, että joku Lutherikin ymmärtäis. Saa sitten olla kääntämässä kaiken nämä tekstit. Voi jumalat! Se kummankin se taho aina jää. Musta ei mitään kummaa.